Morjes! Tänään on elokuun viimeinen päivä, on hieno aurinkoinen päivä täällä UKK:ssa Lapissa ja uutta vaellusreissua tässä taas ollaan aloittelemassa. Tällä hetkellä ollaan Kopsusjärvellä. Mä oon toisin sanoen siis yhden päivän jo kävellyt, semmoinen 20 kilometrin marssi oli eilen tähän ja yövyin sitten täällä ja aamusella heräilin tuossa riippumatossa sitten pikkuhiljaa tähän hienoon päivään ja nyt jatketaan tästä eteenpäin ja meillä olisi viikko aikaa, lähdetään kuljeskelemaan taas tuonne UKK:n erämaihin ja mennään katsomaan, että minkälaisena se Lapin luonto avautuu ja näyttäytyy tällä kertaa. Ja nyt ainakin on tosi hieno keli, jos tällainen jatkuu, niin aika lepposa reissu tiedossa, mutta sitä nyt ei tietysti varmaksi voi etukäteen tietää, että miten ne säätilat täällä vaihtelee. Tervetuloa mukaan reissuun! Nyt onkin tosi mielenkiintoinen aika olla täällä pohjoisessa, kun ollaan ihan syksyn kynnyksellä, että syksyn keltaista väriä on tosi paljon jo puissa täällä ja tunnelma on sitä kautta hyvin syksyinen, mutta sitten kuitenkin lämpötilat on tosi kesäiset, että eilenkin oli semmoinen 18 astetta lämmintä iltapäivällä ja tosi kuumahan siinä tulee rinkkaa kantaessa, mutta sitten vastaavasti semmoinen istuskelu ja ulkona oleminen on paljon helpompaa sit sitä kautta, kun on niin lämmintä. No tänne Kopsusjärvelle mä halusin tulla käymään sen takia, kun mä en ole aiemmin täällä käynyt ja tiesin, että täältä on jonkunmoinen näkymä tuonne Nattastuntureille ja halusin tulla sitten sen maiseman katsomaan. Ja tosi hieno paikkahan tämä on ja tämä on tämmöistä rauhallisempaa puiston kolkkaa, että joku toinen yksinäinen kuljeskelija tuosta aamusella meni ohi ja muutama sana siinä vaihdettiin Lontoon murteella ja katsottiin vähän karttaa yhdessä, mutta hän jatkoi sitten nopeasti matkaa tuonne Ruijan polkua ja Nattasia kohti ja muuten on ollut sitten tässä yksikseni. Siinä vasemmalla on Sukunattasen huippu ja sitten tuolla oikealla on Terävänattasen huippu ja noi on tommoset ihan omanlaisensa tunturilait, että ne tunnistaa kyllä heti kun näkee tommoset teräväpiirteiset ja toi Terävänattanen vielä erityisesti sitten. Nattastuntureissahan on, oliko 5 vai 6 huippua yhteensä, en nyt ihan varmaksi ulkoa muista, mutta ne muut ei vaan sitten tähän tosiaan näy. Kiilopään tunturihotelli kun on täällä, niin Kopsusjärvi sijoittuu sitten siihen nähden tänne etelämmäs. Ja mä tulin aika yleistä reittiä täältä Niilanpään päivätuvan ohi, Suomun latvan laavun ohi, Suomun ruoktun tuvan ohi ja siitä tuleekin tämmönen poikkireitti sitten Vaaran yli tänne Kopsusjärvelle. No mä ajattelin tämän reissun mennä nyt aika tämmöisellä niin kuin rennolla otteella, mulla ei ole mitään tiukkoja suunnitelmia tässä sen kummemmin. Mä ajattelin, että jos nyt palattaisiin ensin vaikka tänne vähän vilkkaammalle reitille tästä ja sitten mahdollisesti tonne Tuiskukuruun täksi illaksi. Siellähän me oltiin vuosi sitten syksyllä ja siinä on hyvää leirimaastoa ja siitä pääsee sitten taas hyvällä niin kuin kulkuetäisyydellä moneen paikkaan. Ja tällä ihan niin kuin lepposasti ajattelin fiilispohjalta tässä nyt kuljeskella. Tein kyllä vähän huonon jalkinen valinnan nyt tälle reissulle, kun otin nämä saappaat, kun nyt on niin lämmin, että jalat kyllä hikoo tosi pahasti saappaissa. Ja mä olin vähän niin kuin kahden vaiheella, että otanko hyppymaiharit, siis ihan semmoiset kalvottomat nahkakengät vai saappaat. Ja mä sitten kallistuin näihin saappaisiin, mutta se oli kyllä nyt virhearvio. Kyllä nämä nyt tässä menee, mutta paljon mukavampi olisi tallustella kyllä vähän hengittävämmissä kengissä. Saappaathan on täällä sitten tietysti loistavat sitä kautta, että on niin paljon märkää maastoa ja jokien ylityksiä ja semmosia, niin ei tarvitse sitten riisua ja vekslata koko aikaa niitä kenkiä, että saappailla pääsee kyllä monesta vähän matalammasta joestakin helposti yli. Vaihdoin vähän kevyemmän paidan päälle ja sitten päästään liikkeelle. Mulla oli muuten toi Lemmenjoen erämaa myöskin vaihtoehtona tälle reissulle. Mä mietin sitä aika pitkäänkin, mutta sinne kun ei pääse suoraan julkisilla perille saakka, niin mä sitten luovuin siitä, että tänne UKK:hon on vaan niin helppo tulla, kun yhdellä vaihdolla junasta vaan vaihtaa bussiin, niin pääsee suoraan niin kuin reittien alkupisteeseen. Ja tää on niin iso alue, tää on tosi hieno alue, niin paljon nähtävää ja sitten
se on ihan oma juttunsa myöskin, että kun joku alue tulee tutuksi, niin siellä on sitten helpompi rentoutua ja helpompi suunnistaa ja kaikkea, kun tietää jo niin paljon paikkoja. Tässä Kopsusjärven vieressä on tommonen Tammakkolammen pieni varauskämppä. Tosi symppis pieni mökki. Mä mietin, että tässä voisi talvella olla hauska viettää pari päivää kyllä. Voisi olla lämpimässä mökissä yöt ja hiihdellä tässä ympäristössä sitten tai lumikenkäillä. Mä kuivasin kilon omenoita tälle reissulle naposteltavaksi ja nämä on kyllä tosi hyviä ja nämä tulee monesti kyllä syötyä tosi nopeasti nämä kuivat omenat, mutta on aika kiitollista kuljetettavaa, ei paina kyllä mitään ja joku 4-5 tämmöistä palasta kun syö, niin on sama kuin söisi yhden omenan. Siinä on Suomunruoktun vanha kämppä, joka on nykyään museoitu. Kyllä sinne sisälle pääsee, en mä tiedä onko sitä mitenkään kielletty käyttämästä. Oli se ihan siistissä kunnossa ja vihkossa oli paljon nimiä, että kyllä kai siinä yövytty on. Huomenta. Olipas hyvät ja pitkät yöunet. Joku 10 tuntia ainakin nukuin. Toi kyllä hyvä olo, mutta ei vaan malttaisi nousta millään täältä. Aurinkokin paistaa jo ja kello on 9:30. Tuiskukurussa tosiaan ollaan ja itse asiassa täysin samalla paikalla kuin missä leiriydyttiin vuosi sitten. Aamupalaksi olisi tämmönen jollain tapaa kai perinteeksi muodostunut kananmuna, kaurapuuro, kahvisetti. Mä otin tosiaan 6 tuoretta kananmunaa tänne vaellukselle, mikä on vähän niin kuin hullua toisaalta. Mitään ihan kevyttä ei vasta ole, mutta on se vaan komeeta keittää kananmunaa aamiaisiksi täällä. Että kyllä siinä pikku paino rinkassa unohtuu ainakin hetkeksi. Kaurapuuron sekaan mä kuivasin vadelmia ja mulla on niitä tossa sitten mukana ja se on ihan hyvä lisä niin kuin peruskaurapuuroon kanssa. Sinne kananmuna kylmään veteen vähän jäähtymään ja että lähtee kuori paremmin irti. Ja sitten mä teen kaurapuuron tohon niinku keitin veteen suoraan, niin säästyy sitä niinku veden hakemista ja sitä alusta saakka keittämistä vähän sen sitten.
Tässä on tätä kuivattua vadelmaa. Mä kuivasin hetkinen, kun Lidlistä saa semmosia 0,5 kilon vadelmapusseja, mä kuivasin 3 niitä. Mä oon 1 aamupuuron verran tästä niitä ottanut. Kyllä ne nyt jonkun verran tai kuivuu aika pieneksi, mutta todella työlästä se oli, että siis monta päivää, 3 päivää piti pitää niitä kuivurissa. Että mä en tiedä, nämä marjat on vissiin kaiken kaikkiaan aika tämmöisiä hitaita kuivattavia. Tai ainakin nämä vadelmat oli. No niin, sit olisi aamiainen tarjoiltuna. 1 kananmuna, vahvaa kahvia, kaurapuuroa vadelmilla. Aika hyvä juttu. Sitten kun on ollut pari päivää reissussa ja elänyt tämmöistä vaelluselämää, niin monesti alkaa tulla helpommin semmoisia tilanteita, että sitä vaan tavallaan unohtuu tai uppoutuu johonkin hetkiin ja jää niihin viipymään. Ja siinä jotenkin on samaan aikaan tavallaan ajattelematta asioita, mutta sitten toisaalta hyvinkin semmoisena hereillä olevana ja valppaana siinä ja tietoisena asioista ja itsestään, mutta siinä jotenkin se mieli joiltain osin hiljenee ja siinä on kyllä hyvä olla semmoisessa hetkessä ja semmoista tuppaa tapahtumaan etenkin tulien äärellä ollessa, että jotenkin se tulen rätinä ja liekkien liike johdattelee helposti siihen semmoiseen, että sitä uppoutuu. Aletaan lähestyä puiston ydintä. Tossa on Sokosti, kaikkein korkein huippu. Tuolla on sitten toi Hietapää, jolla käytiin vuosi sitten kääntymässä siinä reunalla. Siinä on semmoinen tosi terävä, jyrkkä reuna yhdellä syrjällä. No niin, nyt tultiin Luirojärvelle. Ihan naurettavan hienot maisemat tonne Sokostille päin. Aivan mahtavat. Nyt ollaan siis täällä Luirojärven länsirannalla eikä siellä tuvalla. Se tupa on jossain noilla main tossa muistaakseni. Se ei ole ihan rannassa, niin ei se sillä lailla kunnolla näy. Joo, nyt jäädään näihin maisemiin ensyöksi. Onpahan mahtavaa. Täällä vähän matkan päässä rannasta on sitten toi tulipaikka ja tässä on puuliiteri. Tää on siis ihan tämmönen virallinen huollettu tulipaikka ja liiterissä on hyvin puita ja voisikin kohta sitten tehdä tulet, kun kello on 7 illalla ja tässä alkaa viilenemään nopeasti, kun aurinko on laskemaan päin ja se laskee vielä tonne toista rantaa kohti, niin se ei tähän sitten lämmitä. Mä oon ihan fiiliksissä nyt kyllä tosta maisemasta tonne Sokostille ja tonne päin, että mä oon tästä kyllä kävellyt ohi aikaisemminkin, mutta nyt ensimmäistä kertaa tässä sitten leiriytymässä, niin voi oikein kunnolla ja rauhassa sitten fiilistellä tuota näkymää. On kyllä helpotus aina, kun saadaan saappaat pois jalasta. Todella kuumat kyllä tällä ilmalla. Yes. Pitäisiköhän repäistä ja keittää vähän iltakahvia, kun tuli jotenkin niin tyytyväinen fiilis nyt tästä leiripaikasta. Hieno paikka, että voisi kupposen kahvia ehkä keittää. Tää on vähän tämmönen sekasotku tää mun rinkan alalokero. Sulla on tänne siis kaikki ruokatarvikkeet ja tämmöiset. Mulla on leiriytymiskamppeet on täällä sitten aina erikseen tässä. Mä tykkään. Se ei ole painon kannalta ihan optimi, että saisi sen painon, isoimman painon tälle alueelle, mutta nyt se on täällä, mutta mä tykkään silti ennemmin siitä, että nämä on selkeästi erikseen, että yöpymiskamat ja vaatteet ja sitten ruuat ja näin. Sopii omaan järkeen jotenkin paremmin sitten niin. Täältä presidenttiä. Mulla on hieno uusi puukkokin, mä voisin vähän nopsasti näyttää minkämoinen se on. Mä törmäsin tämmöiseen Helle Temagami
puukko on Lamnian sivustolla ja tää oli jotenkin niin makea juttu, että mä halusin tämmöisen. Tää on vähän niinku tämmönen niinku ikään kuin mora, mutta niinku järeempi ja puukahvalla. Mä tykkään tosi paljon kahvasista puukoista. Se on talvella etenkin sitten ja niinku kylmässä ilmassa tosi hyvä, että se kahva vähän niinku lämpee. Nämä tämmöiset muovikahvat on tosi kylmiä, etenkin talviaikaan sitten. Tää on tämmönen, ei tässä niinku puukkona mitään sillai mullistavaa ole. Toi niinku terä menee kahvan läpi, mutta ei niinku koko leveydeltä, vaan tommosena puolikkaana. Että on vähän niinku tavallaan niinku kevennetty versio semmosesta täysverisestä selviytymispuukosta, millä niinku tehdään kaikkia raskaitakin hommia. Että mä en puukkoa kurita mitenkään ihan hirveästi, että mulle tää on tämmönen enemmän niinku perustyökalu. Tässä on tää kahva on niinku täydellinen oikeasti siis mun käpälälle, että tässä on tämmönen niinku levennys tai paksumpi kohta, sille on varmasti joku nimikin, jota mä en tiedä, mutta kumminkin niin sopii täydellisesti tämmöiseen vähän isompaankin käteen. Tää on muuten ruostumatonta terästä, että ei ole sitä kaikkein tavallisinta puukkoterästä, mutta kyllä tämänkin ihan terottelee suht helposti, että ei se niin kovaa kuitenkaan sitten ole. Huomaa kyllä hyvin tässä, että alkaa tuo vaellusrasitus niin kuin kertaantua, kun tämän päivän kävelymatka oli siis 8 kilometriä ja eilen oli 17 ja ekana päivänä 20, niin se tämän päivän matka tuntui silti niin kuin rasituksen kannalta ihan samanlaiselta kuin ne aikaisemmatkin päivät, vaikka matka oli niin kuin alle puolet siitä, että ei se palautuminen vaan sitten pysyi ihan niin kuin kyydissä mukana ja sillä lailla, että onneksi tänään ei sitten tarvinnut kävellä sitä jotakin 17, että no olisihan eilenkin tietysti voinut, jos mikään pakko ollut kävellä sitä, mutta tavallaan sitten kun se niin kuin ajatus asettuu johonkin niin kuin juttuun, että tänään mennään sinne ja sinne, niin ei sitä sitten ihan helpolla kuitenkaan periksi anna, että kyllä sitä sitten vähän niin kuin haluaa puskea, vaikka sitten väsyttäisikin siinä matkalla. No niin, täällä on vaeltajan pesä viriteltynä seuraavaa yötä varten ja kaikki tuommoiset kantavat naruliitoskohdat on tupla tarkistettu ja tarppi on vähän niin kuin myrskymoodissa, 3 narua per puoli. Mä oon täällä pohjoisessa tykännyt pitää tolla lailla, että nytkin vaikka on ihan tyyni ilta, niin tosiaan sitä ei tiedä mitä yön aikana tapahtuu sille säälle, että on sitten ainakin hyvät kiinnitykset, että jos joku kovempi tuuli alkaisi höykyttää sitten tätä meikäläisen majapaikkaa. Huomenta. Aamu valkeni semmosena tosi sumuisena ja harmaana, täysin pilvisenä aamuna, mutta nyt toi pilvipeite rakoilee mukavasti ja tunturihuiputkin on tullut tuolta pilvistä näkyviin. Ja mä ajattelin, että eiköhän lähdetä pikkupäivävarusteilla kikkailemaan tonne ylös ja kattelemaan näkymiä sieltä. Ja mä oon tässä pohdiskellut, että olisiko ottanut oikein rinkan ja jatkanut matkaa tuolta päältä sitten johonkin muualle, mutta tässä on vielä 4 täyttä vaelluspäivää jäljellä, ei ole mikään kiire mihinkään ja sitten semmoiset järkevät suunnat tuolta päältä olisi käytännössä niin kuin Muoravaarakka tai Sarvio ja niissä käytiin kummassakin just viime reissulla, niin ei ole nyt oikein mikään hinku niihin. Mä puran nyt leirin pois, kun me ollaan käytännössä koko päivä varmaan siellä tunturissa ja tää on sen verran syrjässä täällä tää leiripaikka tässä, että mä en ilkeä jättää koko päiväksi niinku kamppeita tähän niinku pystytettynä, että mä puran leirin ja vien rinkaan sitten tuohon Luirojärven autiotuville sitten. Siinä on niin paljon ihmistrafiikkia, että siellä ei sitten tämmöiset ketut ja kumppanit liikuskele sillä mikä tässä ainakin periaatteessa voisi olla mahdollista. Eikä se nyt iso vaiva ole. Todennäköisyys on varmaan hyvin pieni, että tässä nyt mitään niinku ongelmaa olisi, mutta mä nyt pakkaan kuitenkin kamppeet ja mehän ollaan toinen yö sitten täällä jossain Luiron maastoissa ja mahdollisesti tässä samassa paikassa. Täytyy sitä katsella sitten illempana, mutta mä nyt puran välissä kuitenkin kamppeet pois. Täällä onkin Luiron tupa aivan hiljaisena. Pari reppua tossa on, mutta ketään ei näy missään. Mä jätän rinkkani tähän ja mä otin pikkulaukkuun mukaan kattilan, risukeittimen,
yhden ruuan, yhteen mukilliseen kahvia. Tässä muutama otin vesipullon. Tämmöisiä perusjuttuja voi olla sitten käytännössä koko päivän liikkeellä, niin ei ole mitään kiirettä sitten takaspäin ainakaan nälän takia ja näin. Maastossahan on paljon marjoja kyllä, että kyllä niilläkin nälkää saa siirrettyä ihan mukavasti. Metsähallitus paheksuu hirveästi tämmöisiä kivipinoja, että kansallispuistoihin ei saisi tämmöisiä tehdä. Ja siellä tunturin lailla ne nyt onkin aika turhia, mutta tietääköhän Metsähallituksen ihmiset, että näitä on käytetty ja käytetään myös niin kuin polkumerkkeinä. Että nyt tässäkin tapauksessa kun polku ylittää tuon puron ja sitten kun on sadetta ja sumua ja tämmöistä niin kuin huonoa näkyvyyttä, niin se auttaa tosi paljon sitten bongaamaan tuolta jo, että missä se niin kuin polku jatkuu. Ja näitä on paljon myös tuntureiden kyljissä, kun tullaan alaspäin sieltä kivikosta ja alkaa kasvillisuus ja puuraja tulee siellä sitten, niin siellä on niin kuin polun merkkinä sitten tommonen kivipino, että sä löydät sille kuljetulle ja tallatulle reitille sitten helposti. Ai, mitä maisemia. On kyllä mahtavaa, oi vitsit. Nämä on itse asiassa monesti tästä niin kuin vähän alempaa paremman näköisiä nämä maisemat kuin sitten tuolta ihan ylhäältä, että ne yksityiskohdat vähän tuppaa häviämään sitten joku mennään tonne moneen 100 metriin ylös. Marjoja kasvaa kyllä hämmästyttävän ylhäällä tunturissa, että tällä korkeudella on vielä puolukoita tässä. Sitten kun ne loppuu, niin tuolla ylempänä on vielä sitten variksen marjoja, että ne taitaa olla sitten niitä kaikkein sitkeimpiä. Tämmönen rakkakivikko on kyllä aika tympeä käveltävä. Vaikka aika vakaastihan nuo kivet tossa toisaalta on, että ei sillä. Ne on ollut siinä jääkauden loppumisesta saakka, niin kyllä kai ne sen hetken siinä vielä paikallaan pysyy, kun mä tästä kävelen. Siitä on useampaa koulukuntaa, että minkälaiset kengät on hyvät tämmöiseen, että itse kyllä ihan tykkään, että saappaatkin soveltuu hyvin, että kun ne on pehmeät, niin tuntee hyvin niin kuin jalkojensa alla sen maaston muodon ja tasapaino on sitä kautta ehkä vähän parempi. Tietysti riippuu sitten loppujen lopuksi siitä, että mitä nilkat tykkää sitten ylipäätään saappailla kävelemisestä. On se vaan melkoinen mäki ja melkoinen tuuli. Kun on tommoista kuumaisemaa sitten tonne itään päin, siinä on tunturi ja vieri vieressä. Näkyy pitkälle tonne naapurin puolelle tietysti. Niillä on korkeita mäkiä siellä kanssa. En ole läheskään kaikkialla vielä Suomen Lapissa käynyt, mutta jotenkin vaikea kuvitella, että mikään paikka olisi hienompi kuin tää Urho Kekkosen kansallispuisto. Täällä on kaikkea. On tuntureita, jokia, järviä, tommosia laaksoja, kuruja tuntureiden välissä. Hienoja leiripaikkoja, paljon metsää. Mulle ainakin tää on se todellinen Suomen Lapin sydän. Sokostin huippu jäi tonne. Tossa edessä on jaurutuskuru. Sen pohjalla virtaa puro, niin mennään alas siihen kurun pohjalle ja siitä saa vettä sitten ja voi etsiä jonkun rauhallisen paikan, missä voisi tehdä ruokaa. Alkaa nimittäin olla melkoinen nälkä tässä. Sieltä tulee raikasta vettä suoraan tunturin kyljestä ulos. Ei varmaan paljon parempaa vettä kyllä voisi olla. Ei muuta kuin pullo täyteen vaan sitten. Huomenta. Se on maanantai-päivä ja on jo 5. vaelluspäivä ja nyt olisi aika kääntää kurssia sitten takaspäin pikkuhiljaa. Ja
hienot tämmöiset aurinkoiset ja lämpimät kelit jatkuu edelleen. Käytännössä ihan niin kuin kesäkeli, tosi mahtavaa ja tää on tosi niin kuin helppoa ja lepposaa tää ulkona oleminen tässä. Että tosi hyvä tuuri ollut nyt tällä reissulla noiden säiden kanssa. Eilinen ilta meni sillä lailla, että mä tulin alaspäin sitten sieltä jaurutuskuurusta ja huomasin siinä tunturin rinteessä semmoisen ihan mahtavan marjapaikan. Siinä oli ihan niin kuin mattona semmoisia isoja meheviä mustikoita ja mä jäin siihen syömään niitä. Ja mä söin itse asiassa niin paljon niitä, että mä en jäänyt sitten erikseen mihinkään tekemään ruokaa sillä reissulla, että mä palasin sitten tuosta Luiron tuvan kautta tälle samalle tulipaikalle kuin missä oltiinkin ja vietin sitten myös viime yön tässä, että tää on hieno paikka, hyvä maisema tästä tuonne tunturiin ja muutenkin tämmönen lepposa, hiljainen, vähän syrjäisempi paikka, niin oli mukava palata toiseksikin yöksi tähän sitten. Luirojärvihän näyttää tämmöiseltä kartalla ja niin kuin tässäkin hyvin näkee, niin täällä on tunturia ympärillä vähän joka puolella ja järvi on täällä laaksossa keskellä ja komeita maisemia on vähän joka suuntaan tästä. Tää on kyllä legendaarinen paikka tää Luirojärvi. Tällä tulipaikalla ollaan oltu nämä pari yötä. Sokostilla käytiin tästä käsin. Tossa on se korkein kohta. Sitten seurattiin tuota harjannetta vähän matkaa tänne. Ja sitten täältä jaurutuskurun pohjoispuolelta alas ensin siihen kuruun ja sitten takas tolle polkureitille ja tänne. Nyt lähdetään tänään sitten sillä lailla tästä, että mennään vähän matkaa takaspäin tuosta Luusuanvaaran yli, mistä tänne tultiinkin. Mutta käännytään sitten seuraamaan tuota Ampuojaa tänne tuntureiden väliin. Ja se vaihtuu täällä sitten Palovankan joeksi. Ja seurataan sitä Palovankan jokea sitten eteenpäin. En ole vielä päättänyt, että mihin sitten yöksi mennään tänään, mutta se selviää tässä päivän mittaan. Oikein hyvä leiripaikka on ollut tämä kyllä, että ei uskoisi, että yksi puiston vilkkaimpia paikkoja on tuossa niin kuin kivenheiton päässä toi Luirojärven autiotupa. Ja tässä on saanut olla ihan rauhassa pari yötä itekseen. Ei vitsi mitä maisemaa taas kerran, onpahan mahtavaa. Tässä on tää jokilaakso ja kun se viettää tonne alaspäin, niin se avaa tota näkymää jokseenkin täydellisesti tonne tuntureille päin. Todella hieno paikka. Niin se vaan UKK yllättää vieläkin, vaikka täällä on jo monet kerrat tullut käytyä ja tallattua jonkun verran näitä maastoja, niin tää Ampuojan reitti ja niin kuin Luirolle tosta, niin ei vitsi mitkä maisemat. Aivan mahtava reitti. Jos nyt pitäisi suositella jollekulle reittiä Luirojärvelle tuolta niin kuin Kiilopään suunnasta, niin se menisi kyllä ehdottomasti tätä kautta. Päivä jatkuu aurinkoisena ja kesäisenä siinä ja sieltä kun tullaan tunturista alaspäin puroa seuraten, niin saavutaan semmoiselle Palovangan tulipaikalle, jossa kylläkin jostain syystä paikan päällä lukee, että Paasjoki, mutta mun karttani on paljon uudempi kuin se kyltti siellä maastossa, niin sanotaan sitä nyt Palovangan tulipaikaksi. Kyllähän siinä taas oli rinkka jo ruvennutkin painamaan kävellessä ja nälkäkin oli tullut, niin pidin siinä sitten taukoa ja mä olin suunnitellut, että mä pidän tunnin tauon, mutta se venyi sitten 2 tunnin tauoksi siinä kahvitellessa ja ruokaillessa. Ja kyllä taas ruoka maistui hyvälle, vaikka se on yksinkertaista ja näin, mutta mäkin joskus miettinyt itekseni, että jos vaelluksella alkaa nirsoilemaan ruuasta, niin ei ole kyllä kantanut rinkkaa tarpeeksi. Että kyllä se ruoka poikkeuksetta maistuu hyvälle sitten, kun on vähänkin pidemmän matkan patikoinut. Pelastushelikopterikin kävi jossain siellä pidemmällä puistossa, tai ainakin mä tulkitsin sen värityksen perusteella pelastuskopteriksi, vaikka vähän kauempaa katoin, että mun mielestä se ei ollut rajavartioston kopteri. Sitä en tiedä, että millä asialla lensivät, mutta se on varmaan aika selvää, että huvikseen ne ei lennä metriäkään, kun tuommoisen kopterin pitäminen ilmassa on ilmeisesti aika arvokasta puuhaa. Ja kyllä siellä varmaan ihan oikea avun tarve aina sitten on, kun kopterilla lähdetään paikan päälle. Taukopaikalta eteenpäin lähtiessä sai sitten kuljeskella semmoisessa hienossa ilta-auringon valossa siinä ja Palovangan joki siinä leveni levenemistään ja virtaus kiihtyi kovemmaksi alaspäin mennessä ja hyviä näkymiä avautui sinne joelle siinä pitkin matkaa. 5. vaelluspäivän reitti meni kokonaisuudessaan sillä lailla, että kun täältä Luirolta tuosta lähdettiin, niin mentiin tuota pohjoisinta Luusuanvaaran ylimenevää polkua tänne Ampuojalle.
Ja sitten tästä ylöspäin, ja tästä oli siis koko matkalta ne ihan mielettömän hienot maisemat sinne Saariselän tunturi Ylängölle, Sokostille ja Hietapäälle ja sinne. Ja mulle sattui täällä itse asiassa sitten semmoinen suunnistusvirhe, että mä luulin meneväni täällä, niin mä meninkin täällä niin kuin tätä ylempää reittiä. Ja sitten kun täällä tulee nämä Kaavitsalammit, niin siellä vasta mä sitten rupesin niin kuin ihmettelemään, että hetkinen, että pitikö tässä olla jotain lampia niin kuin reitillä, että ei mun mielestä. Ja aloin tutkimaan asiaa tarkemmin, niin mähän olin tällä niin kuin ylemmällä reitillä täällä. No ne päättyy tänne samaan kohtaan molemmat, että mitään niin kuin vahinkoa ei sinällään kyllä tapahtunut. Tässä oli sitten se Palovanganojan tulipaikka, jossa oli tauko, ja siitä sitten Palovankan joki alkaakin kasvaa kovaa vauhtia tänne päin tullessa, ja 5. päivän sitten matka päättyi tänne Padakovan tulipaikalle. 6. vaelluspäivä olikin harmaa ja osaksi sateinen päivä siinä Padakovan tulipaikalla, ja oli muutenkin aika laiska olo siinä, ja mä jämähdin käytännössä melkein koko päiväksi siihen istuskelemaan, ja kävin välillä siinä sitten vähän kävelemässä niitä Palovankajoen rantoja siinä ja ihmettelemässä sitä joen pauhua. Vasta sitten 5 jälkeen iltapäivästä pakkasin kaman ja jatkoin eteenpäin. Ensin vähän matkaa sitä Palovankajoen vartta alaspäin ja sitten sillalta yli ja siitä Suomujoen vartta sitten eteenpäin. Aika mätä oli toi silta tossa. Se kaide oli aivan laho. Jos siinä horjahtaa siinä lankuilla ja hätäpäissään refleksinä ottaa kaiteesta kiinni, ei varmana pysäytä kyllä se kaide yhtään mitään, että läpi menee. Tuli nyt sitten varpaatkin pestyä. Itse asiassa ensimmäistä kertaa tällä reissulla. Tämä oli Suomujoen ylitys ja tultiin tähän Rautuojan tulipaikan kohdalle. Mä mietin tässä, että jäisikö tähän yöksi vai menisikö Lankojärvelle, joka on tuossa lähellä. Mä en ole varma, onkohan mä höpötellyt aikaisemminkin tästä, mutta mä oon vaihtanut tähän mun 906 tämmöiset nämä yläremmit, kun ne alkuperäiset on semmoiset siis ihan tosi pitkät ja ne käytännössä niin kuin täytyy aina pujotella johonkin tonne putken ympäri, ettei ne niin kuin lepata sitten kävellessä joka suuntaan, niin mä vaihdoin tämmöiset lyhyemmät, kun mä en niin kuin käytännössä tarvii tämän pidempiä. Ne on tosi kätsyt tämmöisissä ylityshommissa, niin saa helposti ja nopeasti saappaat tuohon kunnolla kiinni rinkkaan ja sitten yhtä nopeasti niin kuin nämä remmit takas kiinni tästä myös. Ei tarvitse tavallaan sitten säätää niiden tosi pitkien remmien kanssa. On mulla ne tallessa, että jos joskus tarvii, niin on semmoisetkin sitten, mutta ei ole semmoista tilannetta tullut vielä kyllä vastaan. Huomenta. Onkin jo 7. vaelluspäivä nyt sitten. Tämä on se päivä, kun pitää lähteä marssimaan poispäin puistosta ja huomisaamuna pitää sitten olla bussin kyydissä ja kotia kohti menossa. Tässä Lankojärvellä ollaan. Tässä on ollut aika epävakaista säätä, tosi harmaata, on sadellut välillä ja nyt alkaa vähän näyttää siltä, että kirkastuisi tuolla niin kuin takanapäin, tuolla tulosuunnassa. Taivas on auennut siniseksi ja edessäpäin on kyllä edelleenkin ihan harmaata, mutta jospa sekin siitä sitten vähän kirkastuisi. Viimeiseksi yöksi mä päädyin sitten taas siihen Kiilopään hotellin viereiselle tulipaikalle ja reissu täällä oli tehnyt tehtävänsä, oli tyytyväinen mieli näistä päivistä täällä, mutta olin myös valmis lähtemään kotia kohti.
Tämän vaelluksen parhaat päivät oli siellä reissun alkupuolella. Oli tosi hienoa päästä käymään siellä Kopsusjärvellä. Se on vähän niin kuin oma pikku maailmansa siellä puiston kulmassa, että nämä vilkkaimmat vaellusreitit ei tule sinne ja hyvin hiljaisen olosta olikin siellä. Nukuin tosi hyvät pitkät yöunet siellä ja oli kaikin puolin hyvä kokemus ja oli hieno päästä näkemään maisemia sinne Nattasille päin. No Luirojärvi on semmoinen helmi siellä erämaassa ja niissä maisemissa on aina hieno käydä ja se leiripaikka oli ihan mahtava siinä länsirannalla, hieno maisema sinne Sokostille päin, mutta sopiva välimatka kuitenkin siihen autiotupaan, joka taitaa olla yksi puiston ruuhkaisempia paikkoja. Reissun vaikuttavin kokemus tuli sitten siellä Luirolta poispäin tullessa siellä Ampuojan reitillä, jota en ollut kulkenut aiemmin ja mä en yhtään osannut odottaa, että sieltä avautuu semmoiset näkymät ja siinä kun käveli sitä puronvartta sinne ylemmäs ja rupesi välillä katselemaan taaksepäin, niin oli kyllä hengästyttävän hienon näköiset maisemat sinne tuntureille päin ja se jokilaakso ylipäätään, se avaramaisema ja semmoisena hienona kirkkaana aurinkoisena päivänä. Niin oli kyllä aivan mahtava kokemus ja sinne täytyy ehdottomasti palata vielä. Ampuojalta jatkettiin Palovankajoelle ja se on oikein hienoa seutua siellä, sellaista vanhaa mäntymetsää ja se joki mutkittelee siellä ja oli ihan tosi hyvä fiilis siellä hiljakseen kävellä sitä jokivartta eteenpäin siinä ilta-auringon valossa ja se päivä kaiken kaikkiaan oli tämän reissun kohokohta. Tämä reissu päättyy tähän. Minä kiitän matkaseurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!